Hei, olen Pirjo Pärnänen, Lingora suuhuhteen kehittäjä. Olen kehittänyt Lingora suuhuhdetta turvalliseksi ja luonnolliseksi tuotteeksi suun omahoidon tueksi ja tutkinut sitä noin 15 vuoden ajan laboratorio- sekä kliinisin kokein. Sen vaikutukset perustuvat puolukalle ominaisiin fenolisiin yhdisteisiin, joilla on antimikrobisia, antiinflammatorisia sekä antioksidatiivisia hyödyllisiä vaikutuksia. Puolukkamehun luontaisia sokereita on vähennetty patentoidulla menetelmällä suukäyttöön turvalliselle tasolle. Ei aiheuta hampaiden eroosioita eikä väriä. No ei, olen proviisori Joonaslainen ja toimin avoapteekissa farmaseuttisissa työtehtävissä. No, Lingora ensinnäkin lisää pitkäaikaisesti syljeneritystä ja toisaalta sitten vähentää myös erilaisia haitallisten bakteerien ja hiivojen määrää suussa. Se edistää myös suun omien hyvien mikrobien, kuten laktobasillien kasvua, ja Lingora tarjoaa erinomaisen valmisteen suun omahoidon tukeen. Hei, olen Pekka Kallio, hammaslääkäri. Suosittelen omassa kliinisessä työssä Lingoran käyttöä ennen suukirurgisia toimenpiteitä, esimerkiksi implanttileikkauksia, ja niiden jälkeen. Käytännössä lähes kaikkien suun limakalvo-ongelmien ensihoitona tarjoan Lingora-kuuria. Jensairauksien hoidon tukena Lingora on myös hyvä ja tärkeä lisä. Hampaat harjataan ensin ja puhdistetaan hammasvälit. Lingoraa voi käyttää tehokuurina aamuin illoin 10 ml 30 sekunnin ajan tai jatkuvassa käytössä 10 ml 30 sekunnin ajan kerran päivässä. Se ei sisällä lisäaineita eikä ole haitallista nieltynä. On ollut hyviä asiakaskokemuksia. Minulla tulee tässä pari esimerkkiä mieleen. Yksi asiakas, kenellä oli ollut kuivaa suuta pitkään, oli kokeillut erilaisia vaihtoehtoja, mutta ei ollut oikein saanut niihin sitten hyvää vastetta. Otti tämän kokeiluun, käytti 2 viikon ajan ja tuli uudestaan apteekkiin ja sanoi, että hän oli tosi tyytyväinen tähän ja halusi ottaa vielä uuden pullon. Sitten toinen esimerkki, mikä tuli justiinsa pari viikkoa sitten vastaan, hammaslääkäri oli sitten todennut siellä suussa jonkinasteisen hiivatulehduksen ja ne oli sitten sopinut hammaslääkäri ja tämä asiakas, että kokeillaan eka tämän Lingoralla, että jos tämä ei auta niihin oireiden helpotukseen, niin sitten siirrytään vasta sieniantibioottiin. Ja tämäkin asiakas kävi itse asiassa just eilen apteekissa ja sanoi, että ei tarvinnut sitä antibioottia, vaan pärjättiin tällä Lingoralla. Niin tämän tyyppisiä tosi kivoja asiakaspalautteita on tullut meille näistä Lingora-potilaiden osalta.